Morotus, mä oon Robert Tarkkanen. Tässä sarjassa mä kerron teille, miten syntyy Tarkkasen Prestige-korut. Ekas jaksossa meillä on vieraan Suomen ykkösartisti William, joka tuli ilmoittaa mulle, että ei ole budjettia. Pitäisi olla iso Suomessa tehty räppikoru. Lähdetään katsomaan, miten mä rakensin se sille. William tuli käymään, uusi levy tulossa, ilmoitti, että nyt pitää olla jotain isoa ja räväyttävää. Sitten totta kai alkuun kyseli budjettia, ilmoitti, että ei ole mitään budjettia. Siinä vaiheessa yleensä tämmönen korpoika alkaa hymyilemään niin paljon, että ei meinaa unta saada. Sitten päätettiin, että tulee levyn nimi siihen, pari eri kerrosta, paljon timantteja, niin paljon kuin mahtuu. Taas aina kiva uutinen mulle. Sitten mä lähdin rakentamaan vähän erilaisia fontteja, malleja. Mä tiesin, että W tulee ekaksi kirjaimeksi, niin se on tosi tärkeää, että se näyttää hyvältä. Mä tein Villelle 6 eri mallia ja mä näytän teille nyt millaisia ne oli. Eli Ville halusi totta kai räppimaailmaan sopivaa, se oma tyyliin sopivaa, niin lähdettiin hakemaan vähän rososuutta ja isoa tyyliä. Totta kai 2 kerrosta, kun sieltä näkyy, vähän isompia, pienempiä kirjaimia, kaarevuut, erilaisia etukirjaimia. Sitten Ville päätyi tähän ja siitä lähdettiin sitten rakentamaan sitä korua. Nyt on alkusuunnitelmat hyväksytty, nyt lähdetään katsomaan tietokoneelle, miten tämä suunnittelu jatkuu siellä. Jes, sitten kun on fontti valittu, niin sitten lähdetään rakentamaan näitä 3D-malleja. Eikä lähdettiin tekemään 3 eri kokosta, niin kuin tässä näkyy vähän pienempää, keskikokoista ja isompaa. Että William pääsi valitsemaan, että minkä kokoisen se haluaa, mikä sopii sille parhaiten. Sitten kun oltiin löydetty oikea koko, niin sen jälkeen lähdettiin tekemään se. William päätyi näiden välimalliin. Se oli just sopivaa, ettei se ole liian iso saa olla, mutta ei liian pienikään, että se oikeasti näkyy. Sen jälkeen lähdetäänkin miettimään timantteet, mitä tulee ja kuinka paljon, ja tähän tuli tosi paljon. Tähän koruun tuli 580 timanttia. Tässä tietokoneella aina lähdetään rakentamaan timanttien paikat, mittaillaan ne tarkasti. Tästä tuli muutamia eri kokoisia, niin silloin se pitää olla tosi tarkkaa duunia, että ne saa sit istutettua sinne, kun ne tulee. Taakse me laitetaan aina meidän omat aitousleimat, että siellä näkyy kuka on tehnyt, milloin tehty ja mitä tavaraa se on. Ja sitten tänne tuli vielä Ville oma tämmönen tagi, Toxic Boy for Life. Mut lähdetään nyt kattoo timantteja, ne on just tullut tänne. Paras hetki aina kun timantit on tullut. Aina kun meille tulee tämmönen iso setti timantteja, niin ekan lähdetään kattoo, että ne on just niitä, mitä me ollaan tilattu. Käydään niitä muutama satunnainen läpi. Nää näyttää just hyviltä. Sen jälkeen aina mittaillaan ne, muutama satunnainen testi, että ne on oikein kokoisia niin kuin ollaan suunniteltu, että pystytään käyttämään niitä istutuksessa. Ja nääkin osuu just täydellisesti. Tämän jälkeen me päästään nyt istuttamaan nää ja sen jälkeen koru alkaa loistaa. Nyt otetaan sisään mies, jolla on yli 15 platinaa. Kaverilla on midaksi ja tatsi, mihin se koskee, muuttuu kullaksi. Toivottavasti tulisi tänne töihin, mennään avaa ovet Williamille. Sulla on nyt viikon koru, mikä fiilis? Onko tullut paljon kommenttia? Some ainakin räjähti. Joo, hyvä fiilis. Mä digannut, eikä kukaan koittanut ryöstäkään vielä. Oot sä keikoilla hyppinyt yleisöön vielä? Mä viitti. Pitäis olla sen mä halusin sen isomman linkin, sit mä voin hyppää. Joo. Tuli vähän kysymyksiä tossa mullekin, että mistä sulle tuli toi Villain nimi tähän? Se on mun tulevan levyn nimi. Rento. Mistä sä keksit se, että se on Villain? Eiks Villain ole vähän niinku, tiedät sä, sen sarjakuvahaameen sankari tai pahis? En mä oikein tiedä. Siitä jostain sit väliin, niin siitä. Ja siis moni luuli aluksi, että tuossa lukee William. Niin tuli mullekin ajatus, mutta sä kirjoitti väärin. Vaan mitä, et miksi? Homma lähti siitä, että Ville pyysi, että pitäisi räjäyttää vähän, että iso levy tulos kohta. Niin jotain isompaa ja levy kanteen, mutta sulla on aika tarkasti ideat vähän pari kerrosta ja valkokultaa ja muuta on noit silleen vapaat kädet teksti, vähän jotain refe-kuvaa. Joo, mä tuli yhden refeä. Sitten se tuli vitu hyvä. Ei tarvinnut mitään, äijä hiffas heti. Joo. Just nämä rososet reunat oli tärkeä, mä halusin nää piikit tänne. Tuli vaan mieleen silleen, että seuraavassa levyssä ne saako enemmän kirjaimia, niin vasta vähän. Joo, äijä tekee enemmän flyyssiä. Jep. Pitää tyhjätä kaikki mitä vaan. Kaikki rojaltit suoraan. Joo, tähän Tarkkasen Presti, niin kyllä meidän pitää tuo keittiö lähteä vähän vääntämään, että onko mitään idistä? Joku sinne smoothie, ehkä vähän tästä paksumpi. Joo. Jotain ketjua. Mä katon mitä muuta. Timuja. Fiilistellä. Toista. Siinä on muutamia malleja. Mä mietin, että sulle voisi erikseen olla tällaista stydinpää. Jotain, että näistä katsotaan vähän koko ja fiilistä. Tää Mä suunnittelin sulle tällaisen vähän uniikimman
Ei se räppäri. Jep. Täällä on kuvio kokonaan. Tuossa on sun nimet ja kaikki, jos haluaa. No vittu siistiä. Ja tollanen tipahtaisi. Nyt on arvokkaalta. Se on. Kyllä tässä ollaan kesälomaa vähän pidempään matkaa. Mahtuuko tässä? Ei tässä mahdu tästä välistä. Mahtuu vai? Mahtuu, voi kokeilla. Nyt on pendantti näyttää vähän pieneltä low key. Jep. Ehkä tän kokoinen. Niin, että on väliä styyli. Joo. Joo. Tämmönen. Toi on vähän styyli. Oliko se niitä muovisia malleja? Koska se yksi natsas kyllä. Tai se, itse asiassa siitä yhdestä mä tykkäsin eniten. Siis... Se on tää, joo, tää on vittu hieno. Tää menis. Tää olisi niinku mielestä sopivan kokoinen. Joo. Sitten mä lähden rakentamaan. Se olisi siihen jotain, että keksitään jotain nimeä, logoa. Lukkoa jotain spessua. Lukkoa joo. Lukkoa. Onks vapaat kädet? Aika lailla. Mä lähden rakentamaan jotain. Jotain mitä ei oo nähty, eiks vaan? Niin, just niin. Se on aina idea. Se on aina idea, kun näitä lähtee tekemään. Vähän kaikissa. Moni tullut kyselemään somessa, että mitä tällaisia saa. Ja yleensä mä vaan heitän, että 15 kertaa platinaa, niin alkaa tipahtaa. About ralla. Kauas mietit tätä, että tällainen pitää tehdä? Kyllä mä siitä, kun mä aloin tekemään musaa, niin mä päätin, että mä joskus ostan tommosen. Nyt vihdoin olisi aika. Kyllä nää on aina itsellekin kun tulit silloin, niin aina tulee hyvä fiilis, kun joku tulee sanoa, että ei budjettia, saa vapaat kädet. Vähän innostuu aina liikaa, niin, ja pitäisi tehdä isoja. Sitten on timantteja, niin alkuun kellosin vähän vähemmän, mutta löi. Nyt on aika sopivasti. Nyt aika sopivasti, että kyllä 580 on mun mielestä ihan tasan lukuja. No ja tää jotenkin muuten merchia tästä somessa, että oot myös sold outannut, niin sit samat ei itse ostaa. Mulla oli itse asiassa sulle tässä näin. Lätsä, missä on toi, onko siinä toi sama logo? Melkein. Melkein. Type sitten tää, missä on tää chain, itse päätyi vielä siihen. Mä katoin. Ei mitään. No mitä meidänkin on tulos silleen, että mistä tää näkyy päähän? Kaikilla, mut mä ehkä tulisin levyjulkkareihin. Milloin? Mä laitaisin tarkkainen +10, niin pääsitte kaikki. Vamos. Mut en mä tiedä milloin näistä levy tulee. No niin, kova. Kaikki aikana. Hyvä tietää, että mulla on 10 hengi tulossa. Mä olen rakentanut tätä chainia nyt tähän, mutta tiedän, että siitä tulee överi, koska aina tulee sunkaan jotain överiä. Aina. Mutta tää oli hyvä jakso. Tää oli meistä ensimmäinen jakso tällainen. Katsotaan kuinka seuraavassa jaksossa on. Ciao.